Moi vaan kaikille, meikäläinen on Etsi, oikein paljon tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Tänään me pelaillaan Hunger Gamesia MC Gamerin servereillä, mapissa, avarisia tai joku tämmönen. Ja pelaillaan tosiaan yksin. Mä oon pelannut tässä kaksi peliä nytte putkeen. Ja molemmissa on tapahtunut tämä kyseinen sama ongelma, että mä oon jahdattu suoraan spawnilta. Mua on jahdattu oikeesti jotain 5 minuuttia molemmissa peleissä, mä en ymmärrä mikä idea siinä on. Koska kukaan ei ole nähnyt, että mulla olisi mitään tavaraa, koska mulla ei ole ollutkaan. Toisessa mulla oli iron kengät ja toisessa mulla oli nahkakengät. Sen lisäksi mulla ei mitään muuta tavaraa ollut. Mennään tappaa tää tyyppi äkkiä täältä. Toivottavasti se ei tajua, että mä juoksen sen perässä. Mä epäilen, että se tietää sen, että se hyppää nyt tonne. Joo, me ei lähdetä sinne ollenkaan. Me ei lähdetä tämmösiin pelleilyihin. Se todennäköisesti oli toi, joka kirjoitti please just. Otetaan toi kivimiekkakin tuolta ja noin housut ihan vaan varmuuden vuoksi. Ettei kukaan tuu stäbää meitä sitten selkään myöhemmin. Joo, eli tälle videolle mulla oli jopa aihe mistä puhua. Eli aiheenahan tälle videolle ois mun vuoden 2020 tavoitteet YouTuben suhteen. Mitä ne on ja miten mä ne meinasin saavuttaa. Tehän säkkiä näin, yhdistetään noin. Eli joo, hyvin lyhyesti mun ensimmäinen tavoitehan on se, että mä tekisin niinku enemmän videoita. Useammin, tihempään tahtiin ja niinku mahdollisimman hyvälaatuisia totta kai, että ne ei ole semmosia ihan ripuleita ja sit mä vaan uppailen niitä ja toivon, että mä saan katsoja. Ei, vaan hyvälaatuisia videoita mahdollisimman paljon ja joo, mennään tänne taloon, toivotaan, että täällä ei ole mitään ihan älyttömän hyvää kamaa. Syödään äkkiä, niin kun mennään sinne, se varmaan tietää, että on tulossa. Oh my god! Oh my god, mä tapoin sen! Mä tapoin sen! Yes, sillä oli kultainen omena, joten otetaan se tuohon hotbariin, jos joku tulee, niin me kerätään vielä syödäkin se. Heitetään tää puumiakka tonne. Yhdistellään näitä onkia tässä ja jatketaan aihetta. Eli tarkoituksena olisi tosiaan tehdä vähän useammin tihempää tahtia mahdollisimman hyvälaatuisia videoita. Ja se on ihan siis tosiaan täysin, nyt toi vähän pissi. Toi on tosiaan ihan täysin mahdollinen tavoite, mutta ainoa ongelmahan siinä on vaan se, että mun pitää itse olla valmis tekemään niitä. Ja mä väittäisin, että mä oon valmis tekemään sen uhrauksen minun vapaa-ajastani, että mä voin pelata aina välillä viikonloppuisin Minecraftia ja kuvailla pari jaksoa sitten tätäkin esimerkiksi minipeliä just. Ja joo, siis se on ensimmäinen tavoite. Ja toinen tavoitehan olisi YouTubelle se, että mä saisin 5000 tilaajaa tämän vuoden aikana. Ja se on vähän vaikeeta ehkä, tai ehkä vähän enemmän vaikeeta kuin vähän, mutta ei missään tapauksessa ei mahoton. Koska mä sanoisin, että mulla tulee tilaajia sitä mukaan, mitä mä niinku jaksan itse olla aktiivinen. Ja koska mä en ole nyt vähän aikaa ollut silleen kunnolla aktiivinen, niin eihän niitä ole tullutkaan. Pikemminkin lähtenyt. Joten se on semmoinen asia, mitä mun pitää harjoitella vielä vähän sen ja muuttaa tässä meikäläisen YouTubettamisessa. Ja jos mä saisin se 5000 tilaajaa täyteen tämän vuoden puolella, niin se olisi ihan mahtavaa. Mutta tietenkään mä en sitä teiltä voi pyytää, jos en mä itse tehnyt sen eteen mitään. Ja se on tietenkin ihan täysin ymmärrettävää, jos se ei tule, mutta pitäähän sitä kokeilla. Antaa vielä yksi mahdollisuus YouTubelle ja katsoa sitä, että jaksaks mä tehdä tätä hommaa. Mutta joo. Täällä ei näytä nyt olevan pelaajaa, mä en tiedä yhtään missä ne kaikki on. Mä haluisin raudan ja timantin, tai siis jommankumman kaksi kappaletta niitä, mutta ei oikein niinku tunnu löytyvän. Mennään tänne. Okei, täältä tulee nyt nää kaksi. Ei, en mä tiedä näkiks ne edes mua. Okei, tuolla on rautamiekka. Mä en vielä mene tuohon fighttiin mukaan. Mä pysyn vähän kauempana. Koska noin niinku ihan keskellä fighttia. Tuossa on yksi iron fulli. Ja noin kaksi. Ja mä en oo ihan valmis tappelemaan kumpaakaan vastaan niinku. Mä voisin ton tiimin hoitaa. Joo, se ei niin paha.
Noin, siitä yksi tappo. Ja rautamiekka, jes, oho. Oh my god, mä pelästyin paljon. Tuo tuli ihan puskista, että saa ampua mua. Takaan ei näytä olevan ketään. Me saatiin yksi tappo jo tälle matsille, se on ihan hyvä. Ja se toinenkin kuoli, mä sain tapon siitä. Mennäs alas ja katsotaan, että saataisko me silti timanttia. Deathmatchikin alkaa yhden pelaajan kuolemisen jälkeen vielä ja... Oh god. Mä yhtään tiedä, kuinka hyvät kamat tullu. Ei sillä oo mitään, ei oo kannattu noista. Jodan kaplia! Okei, hyvä. Ehkä se oli ihan hyvä, että mä varmuuden vuoksi söin se. Okei, pysytään vähän piilossa nytte. Nyt tulee deathmatchi. Oh my god. Oh my god. Mä voisin tavallaan halua yhden ehjän flintan steelin, jota mun ehkä kannattaa käydä etsiä tästä yksi rautapalikka, jos me löydetään. Mun mielestä tässä jossain oli. Tossa on... On. Kuusi. Okei. Okay. No ehkä sillä pari ehjää sais. Nyt tää menee yllättävän hyvin tää matsi. Mä epäilen vaan, että mä onnistun tän jotenkin mokaamaan vielä, mutta toivotaan, että ei. Tässä on kolme pelaajaa. Ne voi olla tiimi pahimmassa tapauksessa. Mulla ei ole yhtään kaplea. Mulla on 7 kultaa kyllä, että jos me päästäis crafting tablein luo ja tapettais yksi tyyppi ja saatais silti yksi kulta, niin me saatais vielä tehtyä golden apple. Mutta tää on ollut tosi hyvä video tähän mennessä, ainakin omasta mielestä silleen suht... Okei, niillä on tosi huonot kamat. Niillä on tosi huonot kamat. Mä pieksen ne molemmat yksin. No bully please. Noni, piestä ne molemmat yksin. Aloitetaan tällä nahkahepulla. Se on meidän donaattori. Noin. Sitten ruvetaan fightaa tätä. Mä en haluis bowfightia, mä inhoan näitä, mutta se aloitti. Ja se on yksi hitti enää. Yksi hitti vielä. Okei, ei, vielä yksi. Yes, GG! Yes, me voitettiin tää pelikin vielä. Ai ai, 5 HP. GG. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Jos tykkäsitte, heittäkää tykkäys ja tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tehnyt. Mut me nähdään seuraavassa videossa, joten se olisi siihen asti. Heipä hei ja näkemiin.